Noniin, Tannemille lähes. Jee. Aivan mahtavaa. Terve, mä oon Somi. Just. Tuu kuvaamaan. Mitkä se on nyt fiilikset, kun tässä näin kohta kun ne on tulossa ja kohta mennään. Kyllä vähän jännittää. Tuohan tervettä niin muuta. Voit unohtaa ihan suoraan kaiken mitä Anssi on sanonut. Se on ihan turhan päästä ja aivan täysin turhaa. Kaikki mitä sun pitää tulla ilmasta tehdä on muistaa hymyillä ja katsoa tuohon kameraan. Aivan mahtavaa. Näillä mennään. Niin kuin sanoin. Hyvä, muista katse kameraan, hymyä, yhteisö menee hyvä hyppy. Maasta taas. Yes. No niin, onneksi olkoon. Kiitos. No, millä se tuntui? Aika mahtava. Sanattomaksi vetää. Hauskaa näytti ainakin olevan. Hymy oli korvissa. Aikamoinen adrenaliini piikki. Kiitos.